Talvisota alkoi 30. marraskuuta 1939, kun Neuvostoliitto hyökkäsi Suomea vastaan ilman sodanjulistusta. Sotatoimet alkoivat, kun Neuvostotykistö avasi tuleen Karjalan kannaksella 0650 ja pian hyökkäykseen liityttiin myös muualla. Suomea vastaan iskettiin myös sodan alkuvaiheessa ilmavoimin ja useita kaupunkeja, näistä tärkeimpänä Helsinki, Viipuri ja Turku, myöskin pommitettiin. Sota alkoi tosiaan ilman sodanjulistusta, mutta tilanne tätä ennen oli kiristynyt jo verrattain kauan. Suurelta yleisöltä ei ollut Suurella yleisöllä ei ollut tietoa siitä, että Neuvostoliitto ja Suomi olivat itse asiassa neuvotelleet jo 1938 niin sanottujen Jartsev-neuvotteluiden yhteydessä ja sitten maaliskuussa 1939. Neuvostoliitto oli esittänyt osittain samankaltaisia vaatimuksia kuin mitä se esitti marraskuussa 1939 Suomelle myöskin maaliskuussa. Ja itse asiassa Carl Gustaf Mannerheim oli maaliskuussa ollut sitä mieltä, että joihinkin näihin Neuvostoliiton vaatimuksiin pitäisi itse asiassa suostua. Hän esimerkiksi oli nähnyt, että Suomenlahden saaret olisivat sellaisia, että Suomen näkökulmasta ne olisivat suuressa sodassa mahdottomia puolustaa, kun taas sitten Neuvostoliitolla Leningradin kaupungin turvallisuuden näkökulmasta oli ihan legitiimejä syitä halulta kytkeä ne omaan puolustukseensa. No, tästä kuitenkin sitten mentiin tilanteeseen, jossa elokuussa 1939 venäläiset ja Natsi-Saksa tekivät sitten hyökkäämättömyyssopimuksen, joka tunnetaan nimellä Molotov-Ribbentrop-sopimus. Ja tässähän nämä maat, toki salaisessa lisäpöytäkirjassa, mutta pahaa aavistettiin aivan julkisuutta myöten, lehdistöjen kirjoitteluita myöten kyllä aivan oikeansuuntaisesti. Nämä jakoivat välijääneet alueet etupiireihin. No, tätä seurasi sitten toisen maailmansodan alku, kun Saksa hyökkäsi Puolaan ja perässä seurasi sitten Neuvostoliitto ja taisteluiden vielä ollessa käynnissä syyskuussa nämä sitten allekirjoittivat ystävyys- ja rajasopimuksen, jolla toisaalta sinetöitiin Puolan jako, mutta myöskin vahvistettiin se, että Baltian maat ja Suomi olivat sitten Neuvostoliiton etupiirissä. No, tätä seurasi sitten Baltian maihin kohdistunut painostus, jonka myötä Baltian maat joutuivat suostumaan siihen, että ne päästävät puna-armeijan joukot alueelle ja sinne perustetaan sitten sotilastukikohtia. Ja tämähän edelsi sitten Baltian maiden tosiasiallista miehitystä sitten seuraavana vuonna. Mitään mahdollisuuksia puolustautumiseen ei ollut ja Baltian maat sitten liitettiin kesän tullessa Neuvostoliittoon. Mutta Suomea ryhdyttiin painostamaan sitten lokakuussa ja loka-marraskuussa käytiin sitten 3 kierrosta neuvotteluita, joiden edetessä sitten Neuvostoliiton retoriikka kiristyi ja 3. päivä marraskuuta juuri kun toisen kierroksen neuvottelut olivat alkamassa, niin Neuvostoliiton ulkoasiankomissaari Vjatsesław Molotov hyökkäsi voimakkaasti Pravda-lehdessä julkistetussa kirjoituksessaan Suomea vastaan. Samana päivänä myöskin tätä tilannetta kommentoitiin Izvestia-lehden pääkirjoituksessa ja näissä sitten Neuvostoliitto, kun aikaisemmin oli Moskova ja Helsinki neuvotelleet suljettujen ovien takana ja oltiin hyvin vaitonaisia siitä, että mistä keskustellaan. Suomalaiset poliitikot olivat toki toppuutelleet yleisön huolia ja kertoneet, että ei tässä nyt mitään hätää ole. Niin nyt julkisuudessa Neuvostoliitto sitten esitti vaatimuksia, jotka olivat aivan samanlaisia kuin mitä Baltian mailta oltiin vaadittu, plus sitten rajakorjauksia. Samalla myöskin Suomea uhattiin epäsuorasti, mutta käytännössä uhattiin sodalla kertomalla, että Puola oli taipumattomuudellaan saanut sodan syliinsä. Ja että jos Suomi ei suostu hyvällä, niin Neuvostoliitto ottaa sitten haluamansa pahalla. Tätä seurasi sitten tapahtumat aika nopealla aikataululla. Neuvottelut katkesivat tai jäivät kesken ennen marraskuun puolta väliä. Ja sittenpäs 26. päivä tapahtuvat nämä niin sanotut Mainilan laukaukset, joka oli venäläisten lavastus Mainilassa, jotain räjähti. Neuvostoliitto syytti Suomea tykistöiskusta ja puna-armeijan sotilaiden tappamisesta. Tämän jälkeen pyörät lähtivät nopeasti pyörimään kohti sotaa, vaikka sitä ei Suomessa silloin heti ymmärrettykään, kuinka vakavasta asiasta näissä syytöksissä oikein oli kyse. Neuvostoliitto irtisanoi hyökkäämättömyyssopimuksen ja sitten rysähti.
Tässä esityksessä käyn läpi sitä, että mitä Neuvostoliitto oikein tavoitteli talvisodassa ja minkälaisia suunnitelmia se oli oikein laatinut, kuinka sota oli tarkoitus pistää pakettiin, kommentoimatta nyt sen enempää sitten varsinaisia taistelutapahtumia, vaan nimenomaan sitä, että mitä Neuvostoliitto oli asettanut hyökkäävälle armeijalle tavoitteeksi, minkälaisia suunnitelmia se oli laatinut. Jokaisen järkevästi toimivan maan sotilaallinen varautuminen perustuu siihen, että siellä mietitään erilaisia skenaarioita, mitä kaikkea voi tapahtua. Ja käytännössä, jotta voidaan rakentaa sellaista valmiutta toimia myöskin yllättävimmissä tilanteissa, täytyy varautua erilaisiin skenaarioihin, harjoitella niitä ja niin edelleen. Tämähän ei tarkoita sinänsä vielä suoraan siitä mitään, että kuinka todennäköisenä tällaista pidetään, tai että aikoisiko maa nyt todenteella tällä tavalla toimia. Ja tämä on huomioarvoisa sitten myöskin tämän Neuvostoliiton suunnittelun ja varautumisen osalta. Nimittäin siellä alettiin valmistautumaan siihen, kun Venäjästä Neuvostoliitto tulee, siihen, että miten tämän Itämeren piirissä oikein toimitaan ja mikä on esimerkiksi Suomen asema. Ja laadittiin erilaisia skenaarioita ja oli myöskin tällaisia sotapelejä 30-luvulla, missä käytiin erilaisia vaihtoehtoja siitä, että miten hommat voitaisiin oikein niin kuin hoitaa. Kun tultaessa 30-luvulle, niin Neuvostoliiton näkökulmasta oikeastaan 3 maata pidettiin sellaisena niin kuin selkeänä sotilaallisena uhkana siinä mielessä, että nämä voisivat hyökätä. Ja tällaisia maita niinä pidettiin Japania, Puolaa ja Saksaa. Ja itse asiassa ennen kuin natsivaltakunta nyt ajoi Saksan sinne suuntaan, minne se ajoi, niin pelättiin tätä Saksan ja Puolan jopa yhteistä hyökkäystä. Ja Japani oli idässä tällainen nouseva uhka. Sen lisäksi pidettiin mahdollisena sitä, että myöskin vaikkapa Italian kanssa sitten sukset menevät ristiin. Italiassa oli tämä fasistihallinto, joka oli ideologisesti sitten Neuvostoliiton vihollinen. Mutta nämä olivat ne 3, joiden osalta niin kuin neuvostoliittolaisissa suunnitelmissa ja uhkaskenaarioissa niin kuin varauduttiin sitten, nämä saattavat hyökätä. Saksa, Puola sekä idässä sitten Japani. Toisaalta sitten ymmärrettiin se, tai näin uskottiin, että mikäli Neuvostoliitto ei kykene puolustautumaan sotatilanteessa, alkaa kärsiä tappioita, ei pysty esimerkiksi turvaamaan Itämerellä merenkulkua, niin tällaisessa tilanteessa sitten saattaa olla, että alkaa sitten korppikotkia kaarella siinä ympärillä ja tilaisuus tekee varkaan. Nähtiin tämmöisiä potentiaalisesti vaarallisia maita, jotka voivat tällaisessa tilanteessa, jos Neuvostoliitto syystä tai toisesta heikkenee, kärsii tappioita, sitoo voimansa muualle, niin tämmöisiä maita, jotka voivat siihen iskeä. Tällaisina nähtiin Viro, Latvia, Romania, Bulgaria ja Suomi ja Turkki. Näistä kaikkien osalta Neuvostoliitolla oli näkemyksiä siitä, että miksi tällaista mahdollisuutta sitten niin jopa hyökkäyksellisiin sotilastoimiin voisi olla olemassa. No, nämä Neuvostoliiton suunnitelmat sitten Suomen osalta olivat hyvin yleisluontoisia skenaarioita, mutta konkreettisten hyökkäyssuunnitelmien laadinta sitten käynnistyi 1930-luvulle tultaessa, ja se oli tosiaan osa tällaista muuta toimintaa. Puna-armeijahan uudistettiin hyvin voimakkaasti 20-luvun lopulta alkaen 30-luvulle tultaessa, ja tähän sitten liittyy myöskin se, ja Neuvostoliiton sotilassuunnittelussa myöskin oli alusta alkaen voimakkaasti mukana se, että se uhkatilanteessa se taistelu viedään sitten niiltä omilta tärkeiltä alueilta mahdollisimman kauas. No, näitä sitten erilaisia suunnitelmia tehtiin ja näitä laatioitakin oli monia. Ja yksi näistä oli tällainen marsalkka Tuhatsevski, joka oli tämä hyvin kuuluisa neuvostoliittolainen sotateoreetikko, joka muun muassa oli tätä Neuvostoliiton mekanisoitua sodankäyntiä ollut kehittämässä. Tuhatsevskin näkymissä tai maalailemassa skenaariossa hän näki, että jos Euroopassa syttyy tämmöinen Keski-Eurooppaa koskeva suursota, niin Neuvostoliiton pitäisi ensimmäisessä vaiheessa
miehittää Viro, Latvia ja Liettua. Käytännössä kyse oli tämän asemien parantamisesta Itämerellä ja sitten tämmöisen puolustukselle syvyyden hankkimisesta. Sen jälkeen pitäisi sitten keskittyä Puolan suuntaan ja valmistautua sotimiseen sitten sillä suunnalla. Mutta Tuhatsevski, niin kuin koko joukko muita näitä neuvostoliittolaisia sotilasjohtajia, joiden osalta esimerkiksi tunnemme muistelmia ja minkälaisia virallisia suunnitelmia sitten laadittiin, niin Suomi nähtiin näissä kuvioissa itse asiassa tuossa vaiheessa vielä erillisenä Keski-Euroopan tapahtumiin nähden. Tämä Tuhatsevskin muistio, minkä hän kirjoitti, niin se on vuodelta 1937, ja tosiaan tilannehan jo siinä vaiheessa oli se, että Natsi-Saksa oli vahvistunut ja vahvistumassa voimakkaasti, mutta Suomi nähtiin edelleenkin sellaisena ikään kuin erillisenä kysymyksenä. Myöskin näissä arvioissa 30-luvun puolenvälin jälkeen nähtiin se, että Suomella ei ole minkäänlaatuista kapasiteettia todella uhata Neuvostoliittoa ihan yksinkertaisesti sen takia, että pelkästään Leningradin kaupungissa oli kutakuinkin saman verran asukkaita kuin mitä oli koko Suomen alueella, että yksinkertaisesti Suomelta puuttuu tällainen kyky projisoida voimaa sillä tavalla, että se voisi uhata sitä. Mutta kun tämä kansainvälisen politiikan tilanne sitten 30-luvun loppua kohden alkoi kiristymään, niin alettiin nähdä sitten se, että Suomi saattaisi olla tällainen kauttakulkureitti, jonka kautta voitaisiin hyökätä riippumatta siitä, että vastustaako Suomi sitä vai hyväksyykö sen vai peräti liittyy siihen, mutta Suomi voisi olla tällainen kauttakulkureitti. Ja kesäkuussa 1939 sitten, kun itänaapurin diktaattori Josif Stalin sitten kuvaili tälle yleisesikunnalle ja lähipiirille tilannetta, mikä oli kehittymässä, niin Stalin itse totesi, että kesäkuun 1939, että Saksa on valmis hyökkäämään naapureiden kimppuun ja mukaan lukien Puola ja Neuvostoliitto mistä tahansa suunnasta. Ja Suomi voisi olla tällainen helppo sillanpääasema Neuvostoliiton vastaisille toimille. Ja sitten mahdollisesti tosiaan joko yhteistyössä Saksan kanssa tai sitten tällaisena kauttakulkumaana. Ja kesä 1939 siis on sellainen, missä tavalla Neuvostoliitto niin kuin ylintä johtoa myöten niin kuin alkaa tämän tilanteen nähdä, että tämä ei ole enää vaan niin kuin skenaario, vaan tämä on sellainen, mikä todenteolla voi olla uhka. Tällaisia ajatuksia tietysti oli paljon aikaisemminkin esitetty, ja pitää muistaa se, että ihan jo ensimmäisen maailmansodan aikaan, kun Suomen alueelle siirrettiin keisarillisen armeijan joukkoja, niin yksi syyhän oli tämä Pietarin kaupungin selustan turvaaminen. Mutta siis lähtökohta oli se, että suunnitelmia oli aika pitkään laadittu, mutta ne olivat ennen kaikkea tällaista niin kuin varautumista erilaisiin skenaarioihin. Ja vaikka Suomelta oltiin 38 ja 39 alkuvuonna sitten tiedusteltu kantaa tällaiseen kauttakulkuhyökkäykseen, niin sen riskiä ei vielä tuossa vaiheessa pidetty kovinkaan korkeana. Mutta sitten kun Eurooppa alkaa valumaan kohti sotaa, niin tässä tilanteessa sitten Suomi aletaan nähdä yhä vahvemmin nimenomaan tällaisena tärkeän kaupungin sivustassa olevana alueena, jonka kautta sitten se uhka voisi tulla. Mutta kun Neuvostoliitto tosiaan sotasuunnitelmissa varautui siihen, että suursota jos alkaa, niin Baltian maat pitää sitä nappasta kainaloon, niin näissä suunnitelmissa tosiaan myöskin Suomen suunnalla varauduttiin sitten sotatoimia. Tässä on suomalaisilla paikan nimillä varustettu siis myöhemmin lisättynä neuvostoliittolainen kartta 30-luvulta näistä suunnitelmista, millä tavalla se suurin piirtein menisi. Näissä vielä aika ympäripyöreissä suunnitelmissa, jotka siis eivät tarkoita sitä, että Neuvostoliitto valmisteli hyökkäystä, vaan nimenomaan se skenaario, että Itämeren alue niin tilanne menee siihen, että Neuvostoliitto katsoo tämän sotilaallisen puskurin rakentamisen välttämättömäksi, niin näissä suunnitelmissa sitten se ajatus oli, että päähyökkäys tulisi Karilankannaksen kautta, sieltä sitten Viipuriin, sieltä Hämeenlinnaan ja Helsinkiin, toinen hyökkäys sitten Laatokan pohjoispuolelta,
sinne Sortavala, Mikkeli ja sieltä sitten kohti Lounais-Suomen asutuskeskuksia ja sitten pienemmät hyökkäykset sinne Pieksämäen Oulun suunnalle. Ja tämä oli osa tällaista yleistä sotasuunnitelmaa, jonka Neuvostoliitto oli hyväksynyt 24. maaliskuuta 1938. Samoin sitten myöskin oli tarkoitus operoida kauempana pohjoisessa. Mutta tässä tilanteessa siis itse asiassa Neuvostoliiton päähuomio oli kuitenkin siellä Baltian suunnalla. Kesäkuussa 1939 tosiaan kansainvälinen tilanne oli heikentynyt nopeasti ja Josef Stalin näki, että Saksa oli valmistautumassa hyökkäykseen naapureita vastaan ja tällaisessa tilanteessa sitten Neuvostoliiton yleisesikunta lähti laatimaan suunnitelmia, millä tavalla voitaisiin sitten tämä Suomen osuus Suomi tässä kokonaisuudessa hoitaa. Ja tämän suunnitelman laatiminen annettiin tehtäväksi yleisesikuntapäällikkö Boris Sabošnikoville, joka oli aikaisemmin ollut Leningradin sotilaspiirin komentaja. Ja hän näki sitten sen, että hänelle annettiin sitten tehtäväksi laatia tällainen konkreettinen suunnitelma, että miten tämä homma nyt tarkalleen ottaen oikein menee. Ja Sabošnikov, hänen näkemyksensä mukaan oli se, että Suomea vastaan jos hyökätään, niin pitää valmistautua tällaiseen ei nopeaan voittoon, vaan taisteluun, joka kestää kuukausia. Hän näki, että nämä olosuhteet, joissa Puna-armeija joutuisi toimimaan sitten sodassa Suomea vastaan, olivat kaukana sellaista ihanteellisista, ja näki, että Suomea vastaan pitäisi pystyä asettamaan tällainen ylivoimainen iskukyky, joka mahdollistaisi ratkaisevan ja nopean voiton, jonka myötä sitten ei olisi riskiä konfliktista muiden maiden kanssa, eikä sitten sitä riskiä, että jos sota alkaa pitkittymään, niin sitten siihen alkaisi tulla muita mukaan. Sabošnikov nimittäin näki sen, että jos sota pitkittyy, niin Suomi tulee saamaan apua muualta, ja jos sota pitkittyy liian kauan, käy niin, että Neuvostoliitto joutuu sitten konfliktiin muiden kanssa. Ja hän laati tällaisen hyökkäyssuunnitelman, jossa sitten varautuma oli tällaiseen massiiviseen voimankäyttöön, jolla pyrittiin sitten Suomen murskaamiseen, mutta myöskin lähtökohdaksi otettiin se, että siitä ei tulisi mitään sellaista nopeaa operaatiota, mikä oli nähty sitten Puolan tapauksessa. Ja Kliment Voroshilov, Neuvostoliiton puolustusministeri, hyväksyi tämän suunnitelman, ja sen jälkeen tämä suunnitelma lähetettiin tai vietiin esiteltäväksi sitten tähän Neuvostoliiton sotaneuvostoon, jossa reaktio oli kuitenkin hiukan erilainen kuin mitä Sabošnikov ja Voroshilov olivat odottaneet. Kun tämä suunnitelma esitettiin Neuvostoliiton ylimmälle johdolle, niin reaktio oli sellainen, että Josef Stalin nauroi Sabošnikoville ja sanoi hänelle, että sinä pyydät valtaista voimaa ja resursseja Suomen kaltaisen maan voittamiseen. Sellaista voimaa ei tarvita. Ja kun Stalin nauroi tälle Sabošnikovin skenaariolle siitä, että taistelu olisi kaikkea muuta kuin helppo, niin siihen tietysti yhtyivät sitten muutkin nämä Neuvostoliiton johtoportaan tyypit. Ja tämä Sabošnikovin lähtökohdat tälle operaatiolle ja vaatimukset naurettiin pöydän alle. Ja tämä näkemys oli ylipäätään laajalti jaettu sitten Neuvostoliiton sotilaallisessa poliittisessa johdossa, että Suomi oli tällainen pieni ja heikko maa, eikä se ryhtyisi mihinkään vakavaan vastarintaan, ja että kyseessä oli sellainen operaatio, johon Puna-armeija nyt ei tarvitsisi sillä tavalla ryhtyä panostamaan, koska Suomen armeija oli sen lisäksi, että se oli verrattain pieni ja Neuvostoliittoon nähden siis mitättömän pieni, niin kalusto oli, aseistus oli vanhaa, Suomelta puuttui paljon sellaista aseistusta, mitä voisi pitää modernille sodankäynnille välttämättömänä, niin kuin ajantasainen panssariase, ilmavoimien vain pieni murto-osa oli jollakin tavalla
valmista ja niin edelleen. Ja ajateltiin se, että jos puna-armeija hyökkäyksen lähtee, niin se Suomen armeija romahtaa karkuruuksiin taisteluissa käytäviin tappioihin ja sitten Suomen työväenluokka ja köyhät maalla asuvat olisivat sitten niin merkittävä voima siellä, että Suomen hallituksen olisi etsittävä jonkinmoinen tie sitten pois tällaista väistämättä tappiollisesta sodasta. Ja Sabosnikov tosiaan sitten, hänen suunnitelmansa sitten naurettiin ja niin pöydän alle, ja tämän jälkeen sitten vaihdettiin miestä, jonka tehtävä oli sitten laatia se suunnitelma uusiksi. Kirill Meretskov niminen kaveri, joka oli tuossa vaiheessa Leningradin sotilaspiirin komentaja, jossa tehtävässä siis Sabosnikov oli aikaisemmin ollut, ja hänelle annettiin aikaa heinäkuun loppuun saakka, eli seuraavan kuun loppuun saakka, että hänen täytyy tehdä sitten tämmöinen perussuunnitelma Suomea vastaan käytävästä sodasta, ja minkä hän sitten, kun olisi tehnyt tämän suunnitelman, hän tehtävänsä oli esitellä se Stalinille ja Voroshiloville. Ja tämähän tietysti sitten, jos katsotaan, niin mitä tämä tarkoitti sitten Sabosnikoville, niin hän lähti sitten tämän jälkeen virallisesti terveyssyistä Sotsiin lomareissulle, ja ei ollut siis tehtävissä siinä vaiheessa, kun Puna-armeija aloitti sotatoimet Suomea vastaan. Hän palasi kylläkin sieltä sitten joulukuussa takaisin palvelukseen ja sen myötä sitten palveli sodan loppusuoralle saakka, mutta joutui sitten eroamaan, ja virallisesti taas sitten tässäkin oli syynä terveydelliset syyt. Kirill Meretskov oli neuvostoliittolainen sotilaskomentaja, jolla oli taistelukokemusta myöskin Espanjan sisällissodasta, ja hän edusti tätä Stalinin ajan Neuvostoliiton sodanjohtoa, jonka osalta keskiössä oli se nimenomaan henkilökohtaiset suhteet valtakunnan diktaattoriin ja sitten tämmöinen poliittinen luotettavuus. Meretskov tosiaan sai kesäkuussa tehtäväksi laatia tämän hyökkäyssuunnitelman Suomea vastaan, ja aikarajaksi annettiin sitä heinäkuun loppu. Ja hän myöskin korosti sitä, että tämä Suomen olosuhteet olivat verrattain vaikeita, oli paljon jokia, järviä, soita, metsiä, tieverkosto heikko, ja tämä tarkoitti sitä, että olisi vaikeaa käyttää suuria määriä joukkoja Suomea vastaan. Ja vaikka nyt toinen mies kertoi Stalinille, ja Voroshilov tässä vaiheessa oli nyt sitten Stalinin puolella, vähemmän yllättäen, niin he eivät hyväksyneet tällaisia ämpyilyjä. He sanoivat, että operaatio täytyy suunnitella sen mukaan, että se on nopea isku, se ei saa kestää kuin korkeintaan 3 viikkoa, mutta kun heille nyt tällä taas oltiin kertomassa tällaisia, niin Meretskoville luvattiin, että hän saisi tuoda alueelle joukkoja ja määrätä joukkoja myöskin Leningradin sotilaspiirin ulkopuolelta Suomea vastaan käytävään sotaan. Suomalaiset kutsuttiin tosiaan lokakuun alussa neuvotteluihin Moskovaan konkreettisista poliittisista kysymyksistä, ja vaikka Neuvostoliitto varmasti olisikin tyytynyt siihen, että jos olisi saanut haluamansa sotilaallisen voiman käyttöä, niin sotilaallisen voiman käyttöön alettiin varautumaan välittömästi. Siis itse asiassa sotilaallinen valmistautuminen lähti pyörät pyörimään todenteolla sen neuvottelukutsun ja ensimmäisen neuvottelun välissä, kun ensimmäinen tämmöinen taistelukäsky käytännössä annettiin 8. lokakuuta 1939. Siinä 7., 8., 9. ja 14. armeija määrättiin asettumaan taisteluryhmitykseen lokakuun 10. päivään mennessä. Ja tätä voidaan pitää niin kuin jälkiviisasti katsottuna. Tästä alkaa nyt sitten tämä sotilaallinen varautuminen siihen, että sotatoimet todenteolla alkavat. Ja tämän myötä sitten jo uusia joukkoja ryhdytään siirtämään Leningradin sotilaspiiriin ja sieltä sitten Suomen rajalle, ja sitten myöskin ryhmitetään sitten muualle. Ja tässä oli kyseessä todella massiivisesta joukkojen keskittämisestä. Mukana tuli paljon tykistöä, raskasta tykistöä, panssarijoukkoja ja niin edelleen. Ja
tämä sitten taustoitti, tai tämä tapahtui sitten tämän neuvotteluiden käynnissä ollessa, eli Neuvostoliitto siinä sitten rakensi tätä sotilaallista valmiutta. Ja lokakuun lopulla, 29. päivä tarkalleen ottaen lokakuussa, niin näistä tykistöjoukoista vastannut komentaja Nikolai Voronov, niin tykistöpäällikkö, hän kysyi sitten näiden valmisteluiden osalta, että kuinka paljon tykistön ampumatarvikkeita tarvitaan tulevissa operaatioissa ja kuinka kauan on tarkoitus sitten, että tämä sota jatkuu, jos sitä ryhdytään sitten käymään. Ja vastaus, jonka tykistöpäällikkö Voronov sai, oli, että 10-12 päivään. Ja Voronov kokeneena sotilaana hämmentyi tästä, että eihän tämä näin todennäköisesti tule menemään, että jos hyvin menee, niin Suomen tilanne saa ratkaistua 3 kuukaudessa. No, pulinat pois. Hänet määrättiin valmistautumaan siihen, että hän laskee tykistön tarvitsemat ampumatarvikkeet ja muut tarvikkeet joukoille, että taistelupäiviä tulee olemaan 12. Ja 29. päivä lokakuuta mennessä sitten oli myöskin saatu sitten tämä tarkemmat suunnitelmat aika lailla sille tolalle, että Puna-armeijasta tiedettiin, mitä oikein aiottiin tekemään. Sodan alkaessa Meretskov tosiaan oli sitten Leningradin sotilaspiirin päällikkö ja toisin sanoen näiden Suomen hyökänneiden armeijoiden komentaja. Meretskov menetti sitten asemansa ja päällikkyyden 9. päivä joulukuuta. Mutta mitäs tämä Meretskovin suunnitelma oikein oli, niin se perustuu siihen, että suuria määriä joukkoja sitten Suomea vastaan keskitettäisiin. 400 000 miestä varsinaisissa taistelujoukoissa oli sitten se määrä ja suuria määriä sitten raskasta kalustoa. Ja tämä ylin johto, mikä antoi sitten komennon näille Neuvostoliiton joukoille, jota kutsuttiin Stavkaksi perinteiden mukaan, niin siinä oli tämä puolustusministeriä vastaava Voroshilov ja sitten Stalin, Kuznetsov ja Saposnikov, joka vaikka oli joutunutkin vähän vastatuuleen, niin oli kuitenkin Stalinin luottomies, niin hän sitten kuitenkin pysyi siinä sodanjohdon ydinjoukossa, vaikka hänen pessimismilleen oltiin sitten naurettu. Ja homman nimi oli sellainen, että tämä 7. armeija, se olisi se tärkein iskuvoima, se ja tukevat joukot, jotka iskisivät sitten Karjalan kannakselta kohti sitten Suomen sydänalueita. Ja tämä suunnitelma, kun sitä nyt oltiin useampaan kertaan hoputettu, että pitää saada suunnitelma, joka johtaa nopeaan voittoon, niin siinä asetettiin lähtökohdaksi, että Viipuriin mennään 4 päivässä ja 12 päivään mennessä oltaisiin Helsingissä. Ja myöskin vastaavasti sitten pohjoisempana pystyttäisiin Suomen puolustuslinjat Laatokan pohjoispuolella ohittamaan. Ja 9. armeija, joka koostui 5 kivääridivisioonasta, sen tehtävä oli sitten iskeä Suomi poikki Suomussalmen kautta, valloittaa sitten Suomen keskisiä alueita, edetä Kajaaniin ja Ouluun ja sitä kautta sitten katkaista sitten mahdollinen suomalaisten joukkojen vetäytymistie kohti pohjoista. Tämähän oli siellä taustalla, että kun venäläiset olivat edellisen kerran lähteneet valloitussotaan Suomessa, niin silloinhan Ruotsin armeija vetäytyi taistellen, siis 1800-luvun alussa, kohti pohjoista. Ja tämä nyt haluttiin, että tällaista ei tapahdu. Neuvostoliiton suunnitelmissa myöskin arvioitiin, että Ruotsi saattaisi tuoda Suomen alueelle useiden divisionien verran joukkoja, ja näin varsinkin voisi käydä tilanteessa, jossa jos suomalaiset alkavat vetäytymään kohti pohjoista, niin tällainenhan on semmoinen hyvä paikka sitten Ruotsista tehdä vastahyökkäys, niin tämä Kainuuseen kohdistuva hyökkäys Suomussalmi, Kajaani, Oulu, Suomineito poikki, niin tällä haluttiin sitten katkaista se maayhteys Ruotsiin, sitä kautta saada tilanne, että ruotsalaiset miettisivät toisen kerran, jos harkitsevat joukkojen lähettämistä, ja toisaalta sitten Puna-armeija olisi jo nopeasti suomalaisten selustassa, kun sitten sieltä etelästä olevat joukot perääntyisivät.
haluttiin nopea ratkaisu. Ja tämä sitten hyökkäyssuunnitelma hyväksyttiin 15. päivä marraskuuta, eli hetki sen jälkeen, kun nämä Neuvostoliiton ja Suomen käymien neuvotteluiden 3. kierros oli päättynyt. Tavoitteena oli se, että ensimmäisessä taistelussa saataisiin nopeat voitot, sotatoimia käytäisiin moniaselajien operaationa laivaston, ilmavoimien ja maavoimien yhteistoiminnassa ja saataisiin lyötyä kerralla tällainen murskaava isku suomalaisia vastaan ja sitten se puolustuksen korttitalo romahtaisi. Kun hyökkäyssuunnitelma oltiin 15. marraskuuta hyväksytty, niin 17. marraskuuta sitten muodostettiin tällainen Karjalan kansallinen kivääridivisioona, johon koottiin Suomen sukuisista kansoista sotilaita sekä lisäksi sitten näitä sisällissodan jälkeen itään paenneita ja heidän jälkeläisiään. Tästä Karjalan kansallisesta kivääridivisioonasta tai karjalaisesta kansallisesta kivääridivisioonasta. Tästä piti tulla sellainen kuin sotilaallinen poliisivoima, joka sitten rauhoittaisi tilanteen Suomessa ja olisi tämän neuvostomiehityksen sellainen kasvot. Ja virallisesti sitten Suomen tunnustetun hallituksen asevoimat. Nimittäin Neuvostoliittohan muodosti tämän niin sanotun Terion hallituksen, eli Kuusisen hallituksen, joka virallisesti tunnettiin nimellä Suomen kansanhallituksen, joka oli tällainen neuvostomyönteinen nukkehallitus, joka muodostettiin Neuvostoliitossa, jonka Neuvostoliitto tunnusti ja jota Neuvostoliitto sitten ikään kuin kohteli Suomen laillisena edustajana. Ja tämä Kuusisen hallitus julkistettiin samana päivänä, kun hyökkäys Suomea vastaan alkoi 30. marraskuuta. Ja Moskovassa radiossa kerrottiin, että tuntematon radioasema jossain Suomessa oli ilmoittanut SKP:n asettaneen kansanvaltaisen hallituksen. Ja sitten tässä Terijoen kaupungissa, joka oli Neuvostoliitossa, niin siellä sitten ilmoitettiin siitä, että nyt on solmittu diplomaattisuhteet tämän Suomen kansanhallituksen ja Neuvostoliiton kanssa. Ja tässä nyt näkyy kuva siitä, missä tämä Neuvostoliitto sitten solmii tämä Otto Wille Kuusisen Terijoen hallituksen kanssa sitten sopimuksen siitä, että nämä tunnustetaan ja kyseessä on sitten Moskovasta katsoen laillinen Suomen hallitusvalta. Ja tämä Terijoen hallitus perustettiin sen takia, että neuvostopropagandan näkökulmasta niin Neuvostoliittohan ei ollut tietenkään sodassa Suomen kanssa, eikä Neuvostoliiton ja Suomen välillä ollut sotatilaa. Tähän venäläiset ilkisivät sitten vedota ihan Kansainliittoon myöten. Kun tämä hyökkäys sitten otettiin keskusteluaiheeksi Kansainliitossa, niin Neuvostoliittohan ei ollut miksikään, se ei osallistunut edes näihin, koska sen näkökulmasta ei tämä asia kuulu Kansainliitolle, ei ole sotaa Suomen ja Neuvostoliiton välillä, eikä Suomen kansaa niin kuin uhata sodalla. No, tämä sitten loppujen lopuksi johti siihen, että Neuvostoliittohan potkaistiin Kansainliitosta pihalle. Mutta tosiaan tämä Terijoen hallitus tai Kuusisen hallitus, miksi sitä halutaankaan sanoa, niin tämä oli sitten osa tätä Neuvostoliiton suunnitelmaa, että tehdään tämmöinen nukkehallitus, josta tulee sitten tämän Suomen kansanhallituksen, tai Suomen kansanhallituksesta tulee sitten tämän Neuvostoliiton miehittämän Suomen laillinen hallitusvalta, jonka kanssa asiat sitten voidaan järjestellä Neuvostoliitolle myönteisellä tavalla. Tässä olivat siis nämä Neuvostoliiton suunnitelmat lyhykäisyydessään kuvattuna. Hommahan ei sitten nyt aivan sillä tavalla mennytkään, ja tässä on kuva, jossa näkyy Neuvostoliiton 7. armeijan joukkoja Karjalan kannaksella, missä oikeastaan näkyy yksi näistä perusongelmista, mitä heti sodan alusta alkaen oli. Mekanisoidut joukot kulkevat teitä pitkin, pitkänä letkana. Sitä sotilaallista voimaa ei pystytä käyttämään sillä tavalla, että se numeroylivoima olisi sitten realisoitunut toimintakyvyksi taistelukentillä. Ja voisi sanoa, että juurikin nämä pahan ilman lintujen huolet sitten osoittautuvat aivan oikean suuntaisiksi. Useampikin sotilas esitti Neuvostoliiton ylimmälle johdolle huolia siitä, että ei tämä näissä olosuhteissa tulla nopeaa sotaa käymään, pitää valmistautua pidempään sotaan.
Mutta huolimatta siitä, että 3 kertaa Stalin ja Voroshilov kuulivat, että tämä sota todennäköisesti pitkittyy tai siihen ainakin pitää varautua, niin siitä huolimatta Puna-armeija lähti sotaan, jossa tuloksia piti tulla nopeasti ja Etelän Karjalan kannaksen kautta hyökkäävälle armeijalle annettiin myöskin tavoitteeksi se, että Helsinkiin pitäisi päästä Joosif Stalinin syntymäpäiväksi joulukuussa. Mutta varsinaiset tarkemmat sotatapahtumat ovat sitten toisen esityksen aihe. Päätän tähän tämän kuvauksen Neuvostoliiton tavoitteista ja suunnitelmista. Kiitoksia mielenkiinnosta. Laittakaa kanava seurantaa ja tuttuun tapaan lopussa taas videoita, jotka liittyvät aihepiiriin hiukan eri näkökulmista käsin.